Tervehdys. Nimeni on Markus Ylävuo. Lähdetään liikkeelle sosiaalisen innovaation määritelmästä. Eli sosiaalinen innovaatio on yksinkertaisesti uusi idea tai toimintatapa, joka oikeasti parantaa ihmisten elämänlaatua laajemmin. Niin kuin Paul ja Ville sanovat, desirable social innovation. Ja Porterinkin ajatuksia seuraten se voi tulla myös yrityksiltä, jos ne onnistuvat yhdistämään kannattavuuden sekä sitten yhteiskunnallisen hyödyn. Sosiaalisen innovaatioon Punaisen Ristin verkkokohtaamispaikka, joka tarjoaa matalan kynnyksen verkkoyhteisön kaikille, jotka kokevat yksinäisyyttä, syrjäytyneisyyttä tai muuten kaivavat juttu seuraa. Niin tämä on minun mielestäni mitä mahtavin idea tämmöisenä aikoina, kun niin moni ihminen kokee yksinäisyyttä ja syrjäytyneisyys on sitten niin merkittävä ongelma ihan mielenterveydellistäkin näkökulmista asiaa katsoen niin tässä meidän yhteiskunnassamme. Porter korostaa TED-puheessaan, että yritykset voivat ratkaista sosiaalisia ongelmia yhdistämällä voiton sekä yhteiskunnallisen hyödyn. Paul ja Ville taas painottavat, että innovaatio on sosiaalinen vain, jos se aidosti parantaa ihmisten elämänlaatua. Näissä ajatuksissa tietysti hieman eri painotuksia. Porter on optimistisempi yritysten roolista, kun sitten Paul ja Ville vähän varovaisempia. Mutta nämä ei kuitenkaan sulje pois toisiaan millään tavalla. Yritysten ratkaisut voivat olla juurikin niitä toivottuja sosiaalisia innovaatioita, kunhan niiden vaikutus arvioidaan kriittisesti. Kiitoksia.